No niin, nyt ollaan saatu tekniikka kuntoon. Eli tervetuloa kuuntelemaan Collegium Talks, Hei kansalainen -keskustelusarjan toista keskustelua. Tänään meillä on aiheena kansalaisuus ja vaikuttaminen. Ja kansalaisilla on monenlaisia mahdollisuuksia vaikuttaa. Voi esimerkiksi äänestää tai asettua ehdolle vaaleissa. Voi toimia kansalaisjärjestössä, ilmaista mielipiteensä sosiaalisessa mediassa tai äänestää kukkarollaan eli kulutusvalinnoilla. Ja tänään me puhutaan vaikuttamisen rajoista ja mahdollisuuksista. Ja mun nimi on Hanna Ylöstalo, vedän tätä keskustelua ja toimin tutkijana täällä Helsingin yliopiston tutkijakollegiumissa. Ja mä oon itse tutkinut feminismiä ja vaikuttamista, ja mä oon myös itse pyrkinyt tutkijana vaikuttamaan siihen, että tasa-arvonäkökulma näkyisi esimerkiksi talouspolitiikassa. Minulla on täällä seurassani kolme vaikuttamiseen teoriassa ja käytännössä perehtynyttä keskustelijaa. Ensimmäisenä tässä vieressäni on Panda Eriksson. Hän on kulttuurituottaja ja työskentelee monenlaisissa saavutettavuuteen ja moninaisuuteen liittyvissä tehtävissä, muun muassa tutkijana, kouluttajana ja kirjoittajana. Ja hän on sukupuolivähemmistöihin kuuluvien edunvalvonta- ja potilasjärjestö Trasek ry:n puheenjohtaja. Ja Panda on ottanut osaa muun muassa intersektionaaliseen feminismiin liittyvään yhteiskunnalliseen keskusteluun. Tervetuloa, Panda. Kiitos. Sitten seuraavana meillä on, ja anteeksi, pahoittelen kirjoitusvirhettä, Mikaela Moua, kirjoitetaan M-O-U-A. Hän on yhteiskuntatieteiden maisteri, kansalaisaktivisti ja entinen koripalloilija. Ja hän työskentelee hankepäällikkönä oikeusministeriössä tämmöisessä Rainbow Rights-hankkeessa, joka edistää seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen yhdenvertaisuutta ja syrjimättömyyttä. Ja Mikaela on työskennellyt monikulttuurisuuteen liittyvien kysymysten parissa muun muassa kansalaisjärjestöissä ja Vantaan kaupungilla ja osallistunut julkiseen keskusteluun muun muassa rasismista ja vihapuheesta. Tervetuloa. Kiitos. Ja sitten viimeisenä meillä on täällä Mikko Lehtonen, mediakulttuurin professori Tampereen yliopistosta. Ja hän tutkii erityisesti kulttuuriin ja valtaan liittyviä kysymyksiä. Ja Mikon viimeisin kirja Maa-ilma käsittelee ihmisten maailmassa olemista. Ja Mikko on myös aktiivinen yhteiskunnallinen keskustelija, ja hän on puhunut esimerkiksi maailman muuttamisesta ja toivosta. Tervetuloa. Kiitos. Avataan keskustelu kysymyksellä, minkä asian haluaisit erityisesti muuttaa maailmassa? Haluaako Panda aloittaa? No nämä on isoja kysymyksiä, mutta kyllä mä tietysti ehkä transihmisiä ajattelen ensimmäisenä ihan ottaen huomioon, mitä työtä mä teen. Ja Suomessahan ja maailmalla ylipäänsä on hyvin problemaattinen tilanne sukupuolivähemmistöön kuuluvilla. Meillä on, vietetään kohta muistopäivää. Meillä on taas valitettavasti tänä vuonna reilussa 350 määrä, kun puhutaan transihmisistä, jotka on kohdannut transfobiaa, joka on ollut niin väkevää, että se on johtanut kuolemaan. Meillä on esimerkiksi minut on tämä hallituksemme pakkosteriloinut. Meillä on Suomessa translaki, joka vaatii ihmiseltä hyvin inhottavia ja loukkaavia asioita ja niin poispäin. Niin tässä on aika iso tämmöinen kokonaisuus oikeastaan. Niin jos mä sanon vaan, että sukupuolivähemmistöön kuuluvien oikeudet. Kyllä, se on erinomaisen tärkeä asia. Entäs Mikaela? No toi on mun mielestä sillain aika laaja, ehkä vähän utopistinenkin kysymys. Mm. Ja jos mä vastaisin siihen utopistisella vastauksella, niin mä sanoisin, että mä tekisin Beyoncesta kaiken pomon. Mutta ehkä ihan siis tosiasiallisesti mä muuttaisin sitä asiaa, että mä laittaisin naisia ja muita marginaalissa olevia ihmisiä, transihmisiä, muita seksuaalisukupuolivähemmistöjä, etnisiä vähemmistöjä enemmän johtaviin asemiin, johtaviin tehtäviin. Mä uskon, että se on semmoinen asia, joka muuttaisi monen asian kulun. Kyllä,
Kiitos. Entäs Mikko? Mä huomaan, että mulla on ehkä kaikkein utopistisin vastaus. Mä aloin miettiä tässä näitä siedettävän elämän tiellä olevia esteitä. Ja listahan on todella pitkä: ilmastonmuutos, pääomien sijoittaminen, pikavoittojen vaan ja kestävän kehityksen tavoitteluun, kehittyvien maiden, naisten oikeudettomuus ja niin edelleen. Mutta se, minkä mä oikeasti halusin muuttaa, oli se, että mulla olisi vastaus kysymykseen, että kuka tai mikä hahmottaa sen, että tämä maailma muuttuisi jollakin tavalla paremmaksi. Ja mä usein ajattelen, että ehkä meidän ajan suuri tragedia on lopulta se, että ihmisten enemmistö saattaa hyvinkin kannattaa ihmisarvoisen elämän edellytysten turvaamista niin laajasti kuin mahdollista. Mm. Mutta samalla tämä enemmistö on hiljaa. Leijonan kesyttäjä voi menestyä vain niin kauan, kun leijona ei ymmärrä, että se on vahvempi kuin kesyttäjä. Ja tämän mä haluaisin muuttaa. Kiitos. Tämä olisi varmaan ainakin osittain ratkaisu myös näihin kahteen edelliseen kysymykseen. Mutta siirrytään keskustelemaan tästä vaikuttamisen rajoista ja mahdollisuuksista. Ja tämmöisen demokraattisen yhteiskunnan tavallaan tämmöinen perusidea on, että kaikilla kansalaisilla on jonkinlainen mahdollisuus vaikuttaa. Ja jokaisella kansalaisella on esimerkiksi vaaleissa yksi ääni, tosin kaikki eivät ole kansalaisia, kuten tiedämme. Ja muutenkaan kaikilla kansalaisilla ei ole yhtäläisiä mahdollisuuksia vaikuttaa. Mutta jos me pohditaan vaikuttamista tämmöisenä äänioikeutta laajempana kysymyksenä, niin mitkä asiat rajoittaa tai toisaalta lisää mahdollisuuksia vaikuttaa? Kuka haluaa aloittaa ihan vapaasti? No mä voin aloittaa, kun mä olin äsken viimeinen. Käännetään järjestys nurin päin. Mä mietin tätä kahdelta eri kannalta. Mä mietin tätä niin kuin poliittisen järjestelmän tai yhteiskunnan kannalta, ja sitten mietin tätä vähän niin kuin, niin kuin yksilöiden ja kansalaisten kannalta. Jos me ajatellaan poliittista järjestelmää ja yhteiskuntaa, niin mä näen, ja tämä on nyt semmoinen asia, jota yksikään poliitikko ei varmaan voisi ikinä sanoa, mä näen suureksi esteeksi oikealle vaikuttamiselle tässä maailmassa sen, että politiikka ja talous on erotettu toisistaan. Meillä on niin sanottu demokratia, joka on muodollinen poliittinen demokratia, jonka lähtökohtana ei ole se, että ihmiset olisivat oikeasti sekä sosiaalisesti että taloudellisesti tasavertaisia, vaan me ollaan muodollisesti poliittisesti yhdenvertaisia. Meillä on se mainittu ääni. Ja silloin niin kuin tässä meidän poliittisessa sfäärissä tämmöisillä talouden ulkopuolisilla asemilla ei ole vaikutusta siihen, mikä meidän asema on sitten taas niin kuin talouden piirissä. Meidän demokratia on muodollista. Poliittiset oikeudet saattaa koskea erotuksetta kaikkia kansalaisia juuri sen takia, että ne on irrotettu näistä taloudellisista oikeuksista. Ja tämä on tietysti, mä en ole sanomassa, että nyt tämä nykyinen muodollinen demokratia pitäisi heittää romukoppaan, koska sehän on pitkällisen kamppailun tulos. Parisataa vuotta sitten demokratia niin kuin eliittien silmissä ja korvissa kuulosti roskaväen vallalta ja joltakin semmoiselta, jota pitää vastustaa viimeiseen asti. Me ollaan nyt päästy tähän asti, mutta tätä pitäisi nyt laajentaa, tätä tasavertaisuutta uusiin asioihin tästä eteenpäin. Ja jos nyt puhutaan vaikka ilmastonmuutoksesta, niin on hirveän vaikea ajatella, että me saataisiin torjuttua sitä ilmastonmuutosta ilman, että tämän poliittisen järjestelmän kyky vaikuttaa myös siihen, mitä talouden toimijat tekee, olisi olennaisesti isompi kuin mitä se tällä hetkellä on. Tämä on siis nyt järjestelmän tasolla. Ja sitten kun mennään sitten yksilön tasolla, niin mä näen sellaisen rakenteellisen esteen, jota jotkut tutkijat on kutsunut nimellä passiivinen nihilismi. Että miten ihmiset suhtautuu niin kuin suuriin kysymyksiin tällä hetkellä. Näyttää käyneen yhä vaikeammaksi arvioida yhtään minkään arvoa tai ansioita suhteessa johonkin muuhun, jolloin vaikuttaa järkevältä, että kaikkeen suhtaudutaan aika samalla tavalla, jos ei muuten, niin ainakin yhtäläisesti kaikkea epäillen. Ja tämä latistaa maailman, että jos meillä on tavallaan kaikki on yhdenarvoista, ja sitten mikään ei voi enää merkitä mitään, paitsi sitten tietysti, jos on ironinen tai kyyninen, niin sillä tavalla voi vielä tehdä jotain panostusta. Ja tähän liittyy sitten semmoinen, mistä jotkut tutkijat puhuu merkitysten hyperinflaationa, joka siis tarkoittaa sitä, että oikeastaan väliä ei ole sillä, että mikä merkitsee, kunhan joku merkitsee. Ja sitten kun sen on tehnyt sen panostuksen, että tämä merkitsee jotain,
niin sitten se merkitseekin ihan kympillä tai sadalla. Kaiken on oltava parasta ja suurinta tai sitten pahinta ja surkeinta. Ja tämä on omiaan sitten taas synnyttämään tämmöistä niin kuin fundamentalismia ja fanaattisuutta. Meidän maailma näyttää jakautuvan joko tai maailmaksi tilanteessa, jossa meidän maailma on yhä enemmän sekä että maailma. Kiitos. Puhutaan tästä jakautumisesta vielä myöhemmin lisää, mutta mitäs ajattelette näihin Mikaela ja Panda näihin vaikuttamista rajoittaviin tai mahdollistaviin asioihin? No jos mä mietin, se on mun mielestä ihan siis aika selkeä, jos miettii sitä, että ketkä on näitä äänioikeudettomia tai kenen ääntä kuullaan. Okei, toki on nämä lainsäädännölliset ihan, että kuka on kansalainen ja niin edelleen, mutta sitten siitä huolimatta, jos on äänioikeus, niin kenen ääntä oikeasti kuullaan tässä yhteiskunnassa? Mä mietin lähinnä sitä. Ja se on ihan selkeää, että saavutettavuus vähenee, mitä enemmän marginaalissa ihminen on. Jos me mietitään ihan mielikuvina sitä, että kuka meidän yhteiskunnassa näkyy ja kuka kuuluu, tai sitä, että kuka puhuu vaikka marginaalissa olevien ihmisten puolesta. Mä mietin tässä usein tietyllä tavalla hyvien väestösuhteiden indikaattoreiden kautta. Lähestyn sitä, että kuka pääsee vaikuttamaan ja kuka ei. Ja tosiaan, että kenen ääni kuuluu, kuka ei, kenen ei. Mun mielestä nämä on tosi hyviä, nämä neljä tällaista hyvien väestösuhteiden indikaattoria, joihin kuuluu osallisuus, vuorovaikutus, turvallisuus ja vaikuttaminen. Eli suhteessa yksilöön, miten nämä vaikuttaa vaikka minuun, mitä enemmän nämä on kaikki tasapainossa, niin sitä enemmän mä oon itse asiassa osallisena yhteiskunnalliseen toimintaan. Mulla on enemmän tietoa asioista, mulla on enemmän ymmärrystä mun vaikuttamismahdollisuuksista. Mä luotan vahvasti siihen, että tämä yhteiskunta toimii, mun ääni lasketaan vaaleissa ja niin edelleen. Eli mä koen, että nämä neljä indikaattoria, kun on tasapainossa. Mä esimerkiksi itse koen vahvasti, että vaikuttaminen, osallisuus, vuorovaikutus ja turvallisuus mun elämässä on tasapainossa. Joten mä koen, että vaikka mä oon marginaalissa oleva ihminen, niin nämä tuottaa mulle sellaisen tunteen, että mä pääsen vaikuttamaan ja mun ääntä kuunnellaan siitä huolimatta, että mä olen tietyt mun identiteetit on marginaalissa olevia identiteettejä. Joo, kiitos. Siinä tuli niitä mahdollisuuksia myös. Entäs Panda, haluatko jatkaa vielä? No tässä tuli hirveän paljon kyllä ajateltavaa. Mä en tiedä, onko se nyt niin kuin blasfeemista sanoa tässä kohtaa, tai kysyä oikeastaan, että onko se äänioikeus oikeastaan niin kuin oikeus. Mä tulen itse maailmasta, missä suurin osa tutuista ja tuttavista, jotka niin kuin toimii esimerkiksi aktivisteina, niin on monilla tapaa esimerkiksi enemmänkin anarkisteja kuin että ne haluaisi tukea järjestelmää, joka perustuu puoluepoliittiseen tai niin kuin äänivaltademokratiaan. Ja sitten ylipäänsä, kun mä mietin sitä, että ketkä pääsee ehdolle, jos puhutaan vaaleista, niin puolueilla on omat systeemit, sun on pakko osallistua melkein, no ei pakko, periaatteessa sä voit mennä niin kuin vapaana toimijana mihin tahansa vaaleihin kyllä, mutta lähtökohtaisesti, jos sä haluat päästä sisään, niin sun on melkein pakko osallistua puoluepolitiikkaan, sun on pakko händlätä tietynlainen kielenkäyttö, se pidetään positiivisena asiana, jos sulla on esimerkiksi akateemista taustaa ja sä pystyt tuottamaan sellaista materiaalia suullisesti ja ulkonäöllisesti ja kaikkea tällaista, joka vetoaa äänestäjiin. Ja usein näidenkin pohjalla niin sitten niin kuin puolueet valitsee ne omat ehdokkaansa. Että onhan sulla tietysti valta sitten, että sä voit olla äänestämättä tai sä voit äänestää sellaista tyyppiä, mutta että mun mielestä se on jotenkin, siinä luodaan sellaista illuusioa, joka niin kuin on tosi paljon kauniimpi ajatuksen tasolla kuin mitä se oikeasti sitten ehkä on, kun mietitään marginalisoituja ihmisiä.
Ja sitten musta oli jännä, kun sä sanoit tästä, että eliitti olisi saattanut pitää nykyajan demokratiaa niin kuin tämmöisenä, että nyt roskaväki pääsee ääneen. Ja tässä tulee semmoinen olo, että pitää sanoa, että mutta totta kai mä olen kiitollinen tästä, että meillä on tällainen systeemi ja että ollaan muka osallisia. Mutta meillä on kuitenkin tämmöinen uusi eliitti ehkä siinä mielessä, että meillä on niitä niin kuin eri tavalla etuoikeutettuja ihmisiä. Eli meillä on esimerkiksi ihmisiä, joiden ei ole pakko ottaa selvää mistään asioista, kun ne äänestää, koska ne on aina äänestänyt yhtä puoluetta. Agendalla ei ole mitään semmoisia isoja kysymyksiä, jotka saattaisi mahdollisesti niin kuin kaataa heidän maailmaansa, jos ne menisi läpi. Et se on ihan eri asia, jos sä oot esimerkiksi ihminen, jota koskee henkilökohtaisesti se, että meneekö translaki läpi vai ei, niin kuin uudistus. Tai se, että jos sä oot ihminen, jolla ei ole niin kuin, sitä niin kuin kielellistä kykyä suomeksi esimerkiksi keskustella niistä asioista, niin totta kai sä voit silti mennä äänestämään, mutta onko se sitten niin kuin, siinä on mun mielestä aika iso ero siinä, että kuka on, kenellä on siinä kohtaa oikeasti mahdollisuus niin kuin vaikuttaa sillä äänellään. Joo, kyllä. Tästä tulikin mieleeni tämä, että tämän äänensä ja vaikuttamisen mahdollisuuden niin kuin, sellaisetkin, joilla se ei ole uhattuna, niin saattavat kokea sen olevan uhattuna, että mediassa on käyty keskustelua siitä, mitä saa sanoa. Tämä on nyt jotenkin tämmöinen kuuma aihe. Ja jotkut tämmöiset valkoiset lihaa syövät heteromiehet tai sellaisiksi identifioituvat, niin ovat huolissaan siitä, että heitä ei haluta enää kuulla. Ja Mikko Lehtonen on tätä kysymystä kommentoinut Helsingin Sanomissa ja käytti tämmöistä sanaa miesjurnutus. Miksi tällaista keskustelua käydään? Mistä se keskustelu kertoo? Kun sä viittasit muuhun, niin ehkä mä voin aloittaa tämän. Mua häiritsee hirveän moni asia tämänhetkisessä sananvapauskeskustelussa, ja sen takia mä joudun pikkasen niin kuin taustottaan, että mikä mun mielestä menee pieleen siinä, kun niin sanotut miesjurnuttajat lähtevät jurnuttamaan. Sananvapaus on tietysti hirveän lähellä käsitteenä vapautta. Ja tavallisesti se tapa, jolla me arjessa ajatellaan vapautta, on yhtä kuin, että meiltä puuttuu tietyt pakot ja rajoitukset. Et me ajatellaan niin kuin tämmöisen positiivisen vapauskäsityksen kautta, että yksilöt on vapaita, kun kukaan ei estä heitä tavoittelemasta päämääriään tai toimimasta haluamallaan tavalla. No, jos sitten ollaan jälleen tämmöisessä niin kuin sanoisiko muodollisessa vapaudessa, vapaudessa jostakin, niin silloin vapaus johonkin jää tämän keskustelun ulkopuolelle. Keskustelu ihmisten muunlaisesta tasa-arvoisuudesta kuin yksilöllisestä oikeudesta sanoa, mitä mieleen juolahtaa, se jää helposti niin kuin tämän keskustelun ulkopuolelle. Ja tämä on se ensimmäinen asia, joka mua häiritsee kovin paljon. Jotkuthan katsoo, että sananvapautta ei tulisi rajoittaa siinäkään tapauksessa, että se johtaa kanssaihmisten loukkaamiseen. Toiset taas korostaa, että sananvapauteen täytyisi liittyä myös sanan vastuu. Vapautta ei tulisi käyttää loukkaavalla tavalla, vaan vahvistamaan ihmisten yhteiselon edellytyksiä. Sitten se, mikä on ongelmallista tässä kaikessa, on se, että kun keskustellaan sananvapaudesta, niin ajatellaan, että yksilöt olisi ensisijaisia ja yhteisöt ja yhteiskunnat olisi toissijaisia. Ei ajatella, että sananvapaudessa olisi kysymys ihmisten keskinäisestä vuorovaikutuksesta, vaan helposti ajatellaan, että sananvapaus on sitä, että kukin saa päästää suustaan mitä mielii, ikään kuin taas vapautta. Keskustelussa pohditaan usein sitä, mikä on sallittua, mutta ei aina sitä, mikä olisi toivottavaa ja mikä olisi meille kaikille yhdessä hyväksi. Ja monesti sananvapaus ymmärretään ajasta ja paikasta irrotetun abstraktin yksilön oikeudeksi kakaista suusta, mitä ikinä päähän pälkähtää. Vuonna 2013 luin London Review of Booksista brittipolitiikan tutkija Glenn Newin turhautuneen kysymyksen, onko olemassa perustuslain suojaama oikeus jauhaa hevonpeetä? Sitten, mikä vielä unohtuu, on se, että sananvapaus ja mielipiteenvapaus ei ole suinkaan synonyymejä. Kuka tahansa meistä saa ajatella ihan vapaasti, että kuu on juustoa ja kaikenlaisia muunlaisia ajatuksia, mutta se, että ajattelee jotain, ei ole yhtä kuin, että olisi vapaa sanomaan
mitä ikinä mielii. Ja kaikki yhteiskunnat tuottaa tiettyjä rajoituksia. Suomessakin on muun muassa lakinen vastineoikeudesta ja kiihottamista kansanryhmää vastaan ja näin edelleen. Siis mielipiteenvapaus on olemassa, sananvapautta säädetään, ainakin jollakin tavalla. Ja sitten on vielä se, että jos tämä irrotetaan, jos tästä tulee puhdas yksilön oikeus lausua ihan mitä mieleen juolahtaa, jos tämä niin kun sananvapaus irrotetaan niistä kielen käyttökonteksteista, niin siinä joudutaan myös pahasti pieleen. Koska eihän se, me kaikki tiedetään, ole yhdentekevää, kuka puhuu tai kirjoittaa, milloin puhuu tai kirjoittaa, missä puhuu tai kirjoittaa, ketkä sanotun kuulevat tai lukevat. Ja sen takia mun mielestä niin kun joidenkin valkoisten lihaa syövien heteromiesten puheenvuorot oman sananvapauden mahdollista kaventumisesta on ylisummaa mahdollisia, vaan sitä kautta, että kaikki tämä, mistä mä tässä nyt pahoittelen pitkää puheenvuoroa puhuin, niin se unohdetaan. Ei nähdä sitä omaa asemaa siinä yhteisössä. Joo. Mitä se tarkoittaa, että todellakin, jos sattuu olemaan valkoinen heteromies suomalaisessa yhteiskunnassa, niin saattaa olla ehkä vähän etuoikeutettu. Minkälaisia ajatuksia tämä teissä herättää, Mikaela ja Panda? Joo, tuossa oli paljon kuuluuko tämä? Kai se kuuluu. Paljon hyvää. Mä todellakin yhdyn tuohon omien etuoikeuksien tunnistamiseen. Se on tässä mun mielestä tosi paljon suuressa keskiössä. Mä oon myös sitä mieltä, että tähän miesjurnutukseen siihen liittyy vahvasti se, että valta-asetelmat on tässä muuttumassa. Ja tämä valkoinen lihasyövä heteromies on kautta historian ollut siellä vallan hierarkian huipulla. Ja hänen asema on ollut horjumaton, siis täysin vankkumaton. Sitä ei ole kukaan haastanut. Jos on haastanut, niin siihen on nätisti pyydetty puheenvuoroa, saisinko minä mahdollisesti sanoa jotain. Mutta nyt on käynyt niin, että tätä hänen valta-asetelmaa haastetaan. Ja se on hänelle ihan vieras, täysin vieras kokemus. Ja hän, muutos on vaikeeta. Hän ei niinku tunne oloa nyt tässä kovin, niinku, tässä on niinku uudet tavallaan tuulet puhaltaa. Ja tavallaan marginaalissa aina olleille ihmisille se on täysin tuttu tunne, että pyritään tavalla tai toisella hiljentämään. Ei pidetä tärkeänä sitä, mitä minulla on sanottavaa suomalaisena ruskeana naisena ja niin edelleen. Mulle se on täysin tuttu tunne. Mulle uutta on se, että mä oonkin täällä lavalla nyt ja mä käytänkin ääntäni ja hei, että mua kuunnellaan. Tää on mulle täysin uutta. Tässä on tosiaan mun mielestä yhteiskunnallinen muutos isosti käynnissä sikäli, että nämä vähemmän etuoikeutetut, marginalisoidut ihmiset tällä hetkellä niin kun puhuu omasta puolestaan. Pitkään transihmisten puolesta on puhuttu, ruskeiden ja mustien ihmisten puolesta on puhuttu, mutta nyt kun marginaalissa olevat ihmiset on syystä tai toisesta saanut tarpeekseen siitä, että meidän puolesta puhutaan, meitä yritetään tavalla tai toisella pelastaa, ajatellaan, meidät nähdään jonain pikkupolosina, joilla ei ole mitään sanottavaa tai jotka ei osaa tai pysty, niin sen sijaan nyt me ollaan löydetty äänemme ja haastetaan, tuodaan esiin epäkohtia, joita me nähdään. Tuodaan esiin, tehdään näkyväksi, call-outataan, hei white privilege, niin kun, että tämä on asia, joka on olemassa tässä yhteiskunnassa. Se sit herättää vallan hierarkian huipulla olevissa yksilöissä, saattaa herättää sellaisia tunteita, joihin he ei ole tottuneita. Aivan. Eli tavallaan kriisissä ei ole se, että mitään ei saisi sanoa, vaan se, että myös muut saavat sanoa juuri tai näin. Osallistua keskusteluun. Haluatko Panda vielä kommentoida? Hyvää miestenpäivää. siis mulle on tosi ilahduttavaa, että suunnilleen 25 minuuttia sitten alkoi Miehet ry:n perustuskokous, eli uusi feministinen, missä on siis niin kun, siellä on transmiehiä, siellä on ruskeita miehiä, siellä on erilaisia miehiä erilaisista niin kun taustoista, erilaisilla seksuaalisuuksilla varustettuna, edustettuina, ja he on nyt siis perustamassa miesasiajärjestön, joka oikeasti niin kun myös kuuntelisi muita. Musta on, niin kun, tämä on suuri ilon aihe, eli tänään on oikeasti oikein hyvä miesten päivä, ainakin mulle.
Mutta se mitä mä mietin tässä on se, että etuoikeushan on niinku lähtökohtaisesti kontekstisidonnaista. Eli kun me mietitään etuoikeutettuja kategorioita maailmassa, me mietitään valkoisuutta, me mietitään sissukupuolisuutta, me mietitään sitä, että ei esimerkiksi tarvitse liikkumaan mitään apuvälineitä, niin tämähän on, nämähän on niinku kategorioita, jotka niinku sitten tulee persoonaan niin kuin yksilötasolla esille, mutta se ei tarkoita sitä, että kaikki, joilla on nämä tietyt yksilöt, vastaisi tiettyä samanlaista niin kuin yksilötasolla sitä samaa niin kuin etuoikeus semmoista, että sillä olisi kaikki hyvin ja että se olisi, kokisi olevansa etuoikeutettu. Se voi olla, että hän on ja hän ei vaan koe sitä, mutta se voi myös olla niin kuin ihminen esimerkiksi, jolla on asiat lähtökohtaisesti huonosti syystä XYZ. Ja mä olen ollut huomaavina niin ehkä lähinnä semmoisissa nettikeskusteluissa, puhutaan Twitteristä ja näistä, että se, mitä usein tuodaan esille, on se, että hei, mulla on paha olo, koska esimerkiksi miesten oikeudet perhe-elämään liittyen, miesten vapaat, miesten huoltajuudet, puhutaan itsemurhatilastoista nuorilla suomalaisilla miehillä, puhutaan fyysisestä ikähyvinvoinnista. Ne on hyvin todellisia ongelmia, mutta se ei tavallaan, se on, siinä tulee se kontekstisidonnaisuus, että siinä missä niin kun, miehuuteen liitetään näitä ongelmia syystäkin, niin se ei poista sitä myös, että yhteiskunnallisella tasolla, niin nämä on kuitenkin, ne ei ehkä näy. Se voi olla ongelma ja se voi olla siinä mielessä hyvä asia, että ihmisen ei tarvitse niin kun kokea niitä ja käydä niitä läpi koko ajan ja elää niitä joka päivä, kuten meidän täytyy, joista näkyy, että me kuulutaan vähemmistöön. Mutta siis siinä olisi ehkä semmoinen tietynlainen niin kun väärinymmärryksen pelko on ollut huomaavinani. Ja se musta tuntuu, että se on semmoinen, että mä en tiedä voiko sanoa, että me muut ollaan sitten jotenkin opittu händläämään näitä. Että se niin kun, kun sä elät transfobian kanssa joka päivä, sä elät dysforian kanssa, eli siis kehoristiriidan, sä elät sen kanssa, että muut kattoo sua ja kattoo sua oudosti, ja että sulla on outo naama, sulla on outo väri, sulla on outo tukka, sulla on outo whatever. Niin siis me eletään sen kanssa, ja jossain vaiheessa siihen tottuu. Niin mä luulen, että täällä on semmoinen tietynlainen ristiriita, että jos sulla on niin kun suojattu asema muuten yhteiskunnassa, niin se voi olla aika vaikea tuoda niitä yksilötason ongelmia välillä läpi sitten. Et siinä on semmoista, mitä mä toivon, että muun muassa tämä uusi järjestö sitten ehkä pohtii feministisellä tavalla. Kyllä. Mä olen myös hyvin iloinen tästä uudesta järjestöstä. Mä vähän hypin näissä teemoissa, koska nyt ajattelin, että voitaisiin puhua tästä vaikuttamisen tunteista. Mainitsit tämän ilon, mainitsit pahan olon ja niin edespäin. Ja tunteet on ylipäänsä, ne on aina tavalla tai toisella mukana vaikuttamisessa. Ja esimerkiksi feminististä ja antirasistista toimintaa on kutsuttu ilon pilaamiseksi. Myös itse olemme kutsuneet sitä näin. Ja populistipoliitikot esimerkiksi hyödyntää erilaisia tunteita kampanjoinnissaan, vihaa, epävarmuutta, pelkoa. Esimerkiksi tasa-arvoista avioliittoa ajanut tämä tahdon kampanja vetosi rakkauden tunteeseen. Onko vaikuttaminen, missä määrin ja millä tavalla se on vaikuttamista tunteisiin, kamppailua tunteista? No totta kai se on. Totta kai se on. Se menee helpommin läpi sillä lailla. Ja siinä kohtaa, jos mä istun saarnaamassa jossain ja kerron teille, että se on tosi mälsää, kun pitää käydä siellä transpolilla ja siellä ne on vähän ilkeitä välillä ja tekee asioita, jotka ei tunnu mun mielestä eettisesti kestäviltä ja mut on steriloitu ja näin, niin sitten se on tavallaan se on puheenvuoro muiden joukossa. Mutta siinä kohtaa, kun sä alat tykittää mediaan tarinoita siitä, kun sulla on transnuoria, jotka ei pääse bussiin, koska niillä on väärän sukupuolinen bussikortti, tai sä just kerrot, että miten jotkut kysyy multa edelleen, että enkö mä oon aikonut hankkia lapsia, kun mä alan olemaan kohta 30, ja mä kerron, että literally tämä hallitus on pakkosteriloinut minut, niin se menee ihan eri tavalla perille, että yleensä kun mä koulutan, niin nämä on näitä kohtia, joissa siis etenkin äidit tulee mun luo jälkeenpäin ja itkee, ja ne sanoo, että ne miettii omaa tilannettaan siinä, että jos heillä esimerkiksi, jos he ei olisi pystynyt saamaan sitä heidän lasta,
jota he rakastaa tietysti yli kaiken, tai jos he miettii omia lapsia, että he ei pystyisi saamaan niin kuin lapsia tai luomaan sellaista perhettä kuin mitä he haluaa, niin nämä on semmoisia, jotka puhuttelee ja saa ihmisiä reagoimaan. Mutta mä koen myös, että siinä on semmoinen tietynlainen eettinen semmoinen vastuu myös niin kuin muita kohtaan, että sä et voi vaan niin kuin puskea mediaan niin kuin semmoista itkustoorin perään ja niin kuin siinä tavallaan siinä jossain kohtaa loppuu myös se empatia ehkä siinä kohtaa. Et totta kai siinä on pakko olla sitä asiasisältöä myös ja tällaista. Tuleeko tämä jotenkin tämä tunnepuheen ja tarinoiden keskeisyys, onko se jotain niin kuin tämmöiselle median kautta vaikuttamiselle ominaista vai mihin se liittyy? No ainakin siinä on se, että tuntuu, että edelleen sitä tapaa, jolla media niin kuin jäsentää todellisuutta ja jakaa ihmisiä meihin ja muihin, niin sitä läpäisee hirveän vahvasti tämmöinen, mä kutsun sitä melodramaattiseksi tunnerakenteeksi. Tämän sanoisin. Kun tyttäreni, joka nyt on aikuinen, oli 6-vuotias, mä istuin sohvalla katsomassa elokuvaa. Hän tuli mun viereen ja kysyi, isä, kenen puolella me ollaan? Että hän oli niinku 6-vuotiaana ymmärtänyt sen että elokuvissa on aina olemassa se me ja muut jako. Ja usein tuntuu siltä edelleenkin, siis ei ainoastaan elokuvissa tai televisiosarjoissa, vaan ihan siis niinku päivälehti julkisuudessakin, että tämmöinen melodramaattinen jako toimii. Että nyt kun on puhuttu paljon vaikkapa näistä niin sanotusta kuplista, joihin täällä jo viitattiin, niin se niin kuin toistaa sitä samaa ajattelulogiikkaa, että meillä olisi olemassa joitakin suhteellisen yhdenmukaisia ihmisleirejä, joilla ei ole sisäisesti minkäänlaisia eroja. Että tämmöinen kuplapuhekin on mahdollista ainoastaan sitä kautta, että me unohdetaan se, että kukaan meistä ei kuulu jäännöksettä mihinkään identiteettiryhmään, vaan me ei olla edes niin sanotut kantasuomalaiset, ei ole tietenkään vaan suomalaisia tai valkoiset kantasuomalaiset. Kukaan ei ole vaan jotain. Mutta sitten, niin kun, et miten paljon, kun minua kiinnostaa tämä kulttuuri- ja vallan kysymys, niin miten paljon sellaisia erilaisia enemmistömeitä onnistutaan koko ajan konstruoimaan juuri sitä kautta, että niin kun aktiivisesti unohdetaan se jokaisen tuotetun meidän sisäinen hajanaisuus ja keskinäinen erilaisuus. Mä niin kun täsmälleen samaa mieltä siitä, että niin kun konkretisointi ja se, että affektit vaikuttaa, niin kuin ne joka tapauksessa vaikuttaa paljon enemmän kuin mitä ollaan valmiita myöntämään, niin totta kai niihin pitää vedota. Mutta sitten on toisia tilanteita, joissa täytyisi ehkä myös varoa vääränlaisia meidän muut akselilla toimivia affekteja. Aivan. Sä haluaisit Panta niin, kommentoida. Siis tähän vallankäyttöön liittyen, että kyllähän tässä on myös se niin kuin kielen käyttö osa sitä valtaa ja niin kuin tunteeton osa sitä niin kuin vallankäyttöä. Että kyllähän naisia on kautta aikojen sanottu hysteerisiksi, että kohtu tässä nyt vaeltaa ja niin kuin ollaan nyt näin. Tai ruskeita naisia on sanottu jotenkin vihasiksi, että jos ruskea nainen kertoo mielipiteensä, niin hän on räyhääjä ja semmoinen niin kuin hullu nainen, joka vaan saarnaa jostain. Tai transihmisiä sanotaan, että me ollaan hämmentyneitä. Että se on myös semmoista, että se leimataan ihmisiä tietyllä emotiolla ja sen kautta niin tehdään myös niin kuin epäpäteväksi sen ihmisen mielipide. Että se liitetään vaan siihen, että se nyt vaan tässä selittää jotain. Kyllä. Tämä on sitä tone policing ja mä en tiedä, onko sille sanaa, suomenkielistä sanaa, mutta sitä, että jos mä sanon rasismia tässä maassa jatkuvasti kohdanneena, turhautuneena ja vihasena, puhun vaikka rakenteellisesta rasismista, niin multa kysytään ennemminkin, että miksi sä oot noin vihanen, että ei tarvitsisi puhua siitä asiasisällöstä. Ja sitä tehdään marginalisoidelle ryhmille jatkuvasti sitä tone policingia, että vedotaan nimenomaan tähän, mikä se sana täällä oli, mielensä pahoittaminen, se on, niinku, se on ehkä se vastaava itse asiassa sille tone policingille, mitä suomen kielessä käytetään jatkuvasti. Että kun tuodaan esiin epäkohtia, niin se on mielensä pahoittamista, jotta meidän ei tarvitsisi keskustella siitä asiasta. Kyllä, joo. Tuo oli olin just tulossa tähän mielensä pahoittamiseen, mutta hyvä se tuli tässä käsiteltyä.
No, pohdin vähän näitä niin kun tunteiden ja tiedon suhteita. Että sehän on semmoinen tavallaan semmoinen jotenkin perinteinen vaikuttamisen tapa, että ajatellaan, että kansalaisiin voidaan vaikuttaa tiedon avulla, että voidaan valistaa kansalaisia voin ja suolan ja alkoholin vaaroista, mutta tällainen niin kuin tiedolla vaikuttaminen ei ole osoittautunut erityisen tehokkaaksi vaikuttamisen tavaksi. Ja, mutta teillä kaikilla on tavalla tai toisella kokemuksia myös sen tiedon kautta vaikuttamisesta, niin miten ajattelisitte, minkälainen asema tällä tiedolla on vaikuttamisessa, kun käydään semmoista aikamoista kamppailua kuitenkin tiedosta ja yhtäältä sitten tiedon ja tunteiden välillä ja ikään kuin kokemuksesta ja niin edespäin. Tämän maailman ongelma ei ole se, että meillä ei olisi riittävästi tietoa siitä, mitkä on tämän maailman ongelmia. Tämän maailman ongelma on se, että ihmiset saataisiin tekemään sille jotain, että nämä ongelmat ovat todellakin olemassa. Jos me ajatellaan Suomea, anteeksi, meillä on liki 80% koko väestöstä on suorittanut jonkun perus niin kuin opintojen päälle jonkun tutkinnon ja alle 30-vuotiaista 90% täällä liikkuu. Meillä ei ole tavallaan enää pilaamatonta kansaa. Et valtio on tehnyt meistä kaikista huomattavan tietoisia monista asioista, joista me ei aikaisemmin välttämättä oltu tietoisia. Tai ainakin siis väki on todella koulutettua. Mutta näkyykö se missään? Näkyykö se siinä, että tietoa kunnioitettaisiin erityisesti näinä aikoina, niin siinä suhteessa tietysti joutuu olemaan skeptinen. Että olen paljon miettinyt sitä, että kellä on nykyään oikeus, tai tavallaan, no otetaan vaikka tätä kautta, että muutama vuosi sitten käytiin iso keskustelu siitä, että mitä on yleissivistys, ja oli tämä, että onko yleissivistys romahtamassa. Ja sitten niin miettii, että kuka voi määrittää, mikä on yleissivistys, voiko siitä esittää jotakin määritelmää, vai onko kiinnostavampaa se, että keillä on milloinkin oikeus sanoa, että mikä on sitä yleissivistystä ja kenellä taas ei. Että kulkeeko se, ollaanko me tässä tekemässä kuin niinku kulttuurisen vallan kanssa. 50-luvulle asti Suomessa varmaan humanistiprofessorit, kielitieteilijät ja historioitsijat ja tämmöiset pääsi kertomaan, että keitä ovat niin sanotut suomalaiset. 60-luvulta eteenpäin mahdollisesti yhteiskuntatieteiden professorit oli samassa asemassa, jolloin se ihanteellinen 50-luvun kansa muuttui tämmöiseksi empiiriseksi väestöksi. Mutta sitten jos katsotaan 80-luvulla eteenpäin, että ketkä on päässyt määrittelemään, ketkä on meitä, niin mä sanoisin, että enemmän ja enemmän markkinat. Ja tavallaan siinä on myös tapahtunut se, että jos niin kun vielä jollain Väinö Linnalla keskeinen pronomini on me, niin jossakin kohtaa keskeiseksi pronominiksi tuleekin minä. Itse aloin miettiä tätä 18 vuotta sitten. Seurakuntavaali, ajatelkaa Evlut kirkko, Suomen keskeisiä yhteisvastuun saarnaajia, vaalitunnuksena on sinä olet tärkeä. Siis ei Jumala tai Jeesus tai lähimmäinen, vaan sinä. Kyllä. Siinä kohtaa mä ajattelin, niin kuin nykyään sanoin, että mitä täällä tapahtuu? Haluatteko kommentoida tietoa? No tässä oli BuzzFeed Newsin tämän syksyn artikkeli kertoi, mä en tiedä miten hyvin tämä on nyt tiedettä, mutta he väitti ainakin, että tarvitaan vain kaksi isoa niin sanottua kusetusta esimerkiksi medialta, jotta ihmisen luottamus menisi. Ja sitten mä rupesin miettimään tämänhetkistä hallitusta, että kyllähän me ollaan otettu vastaan aika paljon tässä ja tuntuu olevan silti jonkinlainen semmoinen yleinen konsensus siitä, että on parempi nyt vaan olla hiljaa ja katsoa, että miten tämä menee ja sitten vaan niin kun odottaa, että homma loppuu. Ja se on musta ihan käsittämätöntä, jos mietitään sitä, että silloin kun tämä soppa alkoi nelisen vuotta sitten, niin aktivistipiireissä niin kuin kuohui, että ei tämä voi mennä näin, että nämä tyypit leikkaa ja sekoilee ihan miten vaan ja meidän on pakko tehdä jotain nyt ja hallitus alas ja vallataan eduskuntatalo. Ja täällä me istutaan edelleen ja katsotaan sitä touhua, kun niin kuin, no nyt viimeisimpiä tämä esitys, että mielenosoitusten varoaika nousisi 3 päivään, mitä ei nyt tiedä, että meneekö se tietysti eduskuntaan asti, mutta kuitenkin niin kuin,
maan tavallaan johtavan tason poliitikot heittää koko ajan juttuja, jota sitten niin kuin vedetään takaisin viime hetkelle, jollaan sellainen läppä ei tehdäkään, kuten tapahtui monen niin kuin koulutusleikkauskysymyksen kanssa. Niin kyllä mua vähän niin kuin mietityttää, että missä Suomen, jos ajatellaan Suomea nyt niin kuin valtion ja Suomen kansaa, että missä niin kuin meidän raja jotenkin menee, että se tuntuu olevan aika hakusessa. Ehkä se tämä kuuliaisuus johtuu siitä, koska meidän hallitusohjelma sisältää tämmöisen SWOT-analyysin, jossa on arvioitu Suomen vahvuuksia ja heikkouksia, ja yksi meidän vahvuus on, että kansalaiset ymmärtävät, että kriisin keskellä on joskus tehtävä vaikeitakin ratkaisuja. No ehkä. Haluatko Mikaela vielä kommentoida? Ei, tässä oikein hyvin, tyhjentävästi. Avattiin keskustelua tästä taloudesta ja minästä ja minän aikakaudesta. Ja mulla on jäänyt, Mikko, mieleen tämmöinen sinun ja Anu Koivusen kirjoittama artikkeli, tämmöinen kansalainen minä, joka käsittelee kuluttajakansalaisuutta. Ja tässä kuluttajakansalaisuudessa oleellista on nimenomaan tämmöinen tunne yksilöllisyydestä ja valinnanvapaudesta. Ja te kirjoitatte tässä artikkelissa Wendy Brownia siteeraten, että tällainen tunne vaikuttamisesta on tärkeä epävapauden lähde. Mitä te ajattelette tästä tavasta puhutella kansalaisia tämmöisinä kuluttajina ja asiakkaina silloinkin, kun tämä asiakkaan saama palvelu on vaikka sakko tai mielisairaalaan sulkeminen tai vaikka sterilisaatio? Minkälaista kansalaisuutta kuluttajakansalaisuus on? Mä puhuisin tähän liittyen tämmöisestä asiasta kuin individualismin paradoksi, että me puhutaan, että me eletään minujen aikaa, niin se, että mä voisin kuvitella olevani täydellisen vapaa. Minähän olen tässä tällainen valitsija, joka menee ja hankkii sen 6 euron pizzan tuosta nurkan takaa. Niin se, että mä voin kuvitella olevani tämmöinen täydellisen vapaa valitsija, kuluttaja, on mahdollista vain ja ainoastaan sitä kautta, että mä oon täydellisen riippuvainen kaikista muista. Koskaan aikaisemmin ihmiset ei ollut näin keskinäisesti riippuvaisia kuin mitä me ollaan tällä hetkellä. Meidän arki, pienimmätkin asiat riippuu niin kuin sadoista tuhansista, kymmenistä tuhansista laajoista joukoista, jotka vaan tekee meidän tästä niin sanotusta riippumattomasta arjesta mahdollista. Mm. Ja samaan aikaan me kuitenkin niin kuin onnistutaan kuvittelemaan niin kuin itsemme vapaaksi näistä riippuvuussuhteista. Ja tässä on jotain hyvin mielenkiintoista. Joo. Haluatteko jatkaa? Mun tulee mieleen se, kun Lidlin vegaanipakastepizza loppui Turun Lidleistä ja syntyi suuri kriisi Turun vegaanipiireissä, siis Facebook-ryhmissä. Ja siinä kohtaa tuli jotenkin semmoinen, että et siis niinkin pieni asia jotenkin niinku kaatoi ihmisen maailmaan siinä, että et tänä iltana oli kyllä tarkoitus syödä Lidlin vegaanipakastepizzaa. Ja siinä vaiheessa mä jotenkin tajusin, että mä en ole vapaa, mä en ole vähänkään vapaa, että niin kuin, mitä täällä tapahtuu? Niin se on hyvin jännä illuusio. Ja siis pahintahan siinä on, että mitä tietoisemmaksi sä tuut siitä itse, niin jotenkin sitä tietoisempi sä oot myös niistä päätöksistä, mitä sä teet. Mm. Ja sitten sen kautta sä ajattelet, että nyt mä oon vapaa, nyt mä oon tietoinen, nyt mä voin välttää nämä jutut. Mutta et sä voi, koska koko meidän yhteiskunta on rakentunut siihen. Siis, ja samaten siis koko niinku kulutusvaikuttaminen, sehän niinku antaa takaisin kapitalismille järjestelmänä. Tai koko äänestäminen antaa takaisin niinku äänestyksiin perustuvalle demokratiajärjestelylle tai järjestelmälle, niin et me ollaan kyllä aika syvässä, pakko sanoa. Ollaan syvässä, mutta tavallaan meidän on, nämä on ne kortit, jotka meille on jaettu. Niin mä mietin sitä, että kyllähän se parhaimmillaan on kuitenkin sitä, että me yksilöinä tehdään valintoja meidän kuluttamisesta, oli se sitten muista riippuvaista tai ei, niin kuitenkin, että me pystytään tekemään kuluttajavalintoja, valitsemaan eettisempiä tuotteita ja niin edelleen. Niin siihen taas mun mielestä tieto on äärettömän tärkeää. Mm. Se, että on tietoa siitä, millä tavalla omilla kuluttajavalinnoillaan pystyy
mahdollisesti vaikuttamaan, niin siinä mun mielestä on merkitystä. Joo, mutta entäs jos kuluttajavalinta siirrettäisikin tuotantovalitsijan puolelle? Entäs jos meillä olisi oikeasti valtaa määrätä siitä, että miten ne tuotantoprosessit ja jakeluprosessit tehdään? Kyllä. Nyt me tuijotetaan koko ajan, että olemme hienoja ihmisiä, koska teemme kuluttajavalintaa. Minä kierrätän muovin. Kyllä, kyllä. Ja samaan aikaan toisaalla tapahtuu jotain sellaista, joka on täysin meidän vaikuttamisen ulkopuolella. Kyllä. Ja joka kuitenkin tuottaa luultavasti paljon enemmän ongelmia kuin se, kierrätäkö minä muovit vai en. Mm. Kyllä, sitä juuri sanoin, että nämä on nyt ne kortit, jotka meille on tällä hetkellä jaettu. Uudet jaot. Kyllä, samaa mieltä. Eli kuluttajan vapaus on semmoista aika rajattua vapautta kuitenkin. Mutta Panda, olit sanomassa jotain. Joo, mulla tuli mieleen, että kun nyt on keskusteltu aika paljon tästä lentämisestä ja tästä, että onko se nyt eettistä ja nyt meni kaikki etelälomat ja kaikki meni pilalle. Niin kyllähän, ja siis siinähän tuli vastineena se esimerkiksi se, että se on täysin validi syy lähteä niin kuin lomalle se, että sä tarvit sitä itse, koska sinä niin kuin yksilönä tarvitset sen rentoutuksen ja sen, ja täällä on niin pimeää ja sä tarvitset sen auringon ja D-vitamiinin ja niin poispäin. Että sehän siis eettinen on, siitä on tullut aika semmoinen kyseenalainen käsite, että se riippuu aika pitkälti, että mitä arvoja ja kenen arvoja ja mitä se niin kuin, mihin sä viittaat, kun sä puhut eettisestä. Se mun mielestä kannattaa olla aika kriittinen, kun kuulee sen sanan, että kyllä siinä yleensä on kuitenkin kyse siitä, että joku on tehnyt jonkun valinnan ja joku on niin kuin määritellyt sen tietyllä tavalla ja niin poispäin. Aivan. Minun oikeudestani määritellä eettisyys tietyllä tavalla. Joo. Tai identifioitua tietynlaiseksi kuluttajaksi vaikkapa. Tai sukupuoliseksi siis transliikkeessä tai niinku transaktivismissa se itsemääräämisoikeus on ihan ultimaattinen niinku määränpää. Ja sitten jos puhutaan itsemääräämisoikeudesta suhteessa niinku laajempaan individualismiin, niin sitten se menee ehkä aika pelottavaksi. Se ylipäänsä semmoinen uusliberalistinen ajatustapa, että mitä oikeuksia meillä on yksilöinä tehdä tietynlaisia päätöksiä, joilla on tietynlaisia seuraamuksia. Joo, kyllä. Puhutaan vielä, meillä on vielä, en tainnut siinä alussa sanoa, mutta meillä on siis aikaa hetken kuluttua yleisökysymyksille ja kommenteille myöskin, mutta puhutaan vielä hetken aikaa tässä keskustelijoiden kesken. Ja tässä vähän sivuttiin jo tätä rahakysymystä ja mun mielestä tämä jotenkin tämä raha ja talous on tässä vaikuttamisen yhteydessä sillä tavalla kiinnostava kysymys, että tässä vaikuttamisessa liikkuu rahaa ja me ollaan nähty monia esimerkkejä siitä, miten tämmöiset yritykset on ottaneet tällaisen yhteiskuntavaikuttajan roolin. Esimerkiksi tässä Finlaysonin naisen eurokampanjan aikana niin naiset maksoivat jokaista euroa kohti 81 senttiä näistä tuotteista ja tällä kampanjalla haluttiin kiinnittää huomio sukupuolten palkkaeroon ja sit erityisesti Pride-viikon aikana sateenkaariliput valtaavat kaikki yritykset ja varmaankaan kyse ei ole siitä, että me kuluttajat kuvittelisimme, että nämä yritykset jotenkin pinkkipesisivät tätä imagoaan, vaan hyvää hyvyyttä, vaan siihen liittyy taloudellisia intressejä. Mutta likaantuuko tämä asia jotenkin siitä, jos siihen liittyy rahaa? Onko sillä tarkoitusperällä väliä, jos lopputuloksena joku hyvä asia lisääntyy tässä maailmassa? Muuttuuko se viesti, jos siihen tulee mukaan raha? No mikään asia ei varmaan ole kenenkään yksityisomaisuutta ja kukaan ei voi täysin torjua, että jos joku ui niin sanotusti vanaveteen. Ja ei me voida kontrolloida sitä, mitä meidän teot ja sanat, miten ne lähtee elämään, vaikka yrittää voidaan toki. Itse mietin sitä, että kun ihmisiltä kysytään, milloin he kokevat itsensä hyödyllisiksi, niin sanotaan, että ihmiset kokee voivansa olla hyödyksi, kun ne kykenevät antamaan muille jotakin, millä on merkitystä.
ja ihmiset saavat emotionaalista tyydytystä sitoutuessaan tekemään jotain hyvin, koska uskovat tekemänsä asian arvoon asiana. Mä oon aina tykännyt englannin sanonnasta, että doing something just for the hell of it. Ja mä mieluiten teen, jos vaan suinkin pystyn kontrolloimaan tällaisia asioita. Mä haluan tehdä asioita hyvin ihan vaan niiden hyvin tekemisen takia. Mutta sitten jos mä vaikka julkaisen kirjan, niin kyllähän se joku kustantaa. Eli mitäs sitten tehdään? Niin, kysymys oli siis, että muuttaako se raha sen viestin tietyllä tavalla? Niin. No, ei välttämättä. Mä oon sitä mieltä, että ei välttämättä, jos nyt mietitään Pride-viikkoa, se on niin oiva esimerkki. Mä en ole viime kesän Pride-kuukautena, siis mä oon täällä näkynyt niin paljon sateenkaarilippuja, enemmän kuin mä oon ehkä koskaan nähnyt Helsingissä. Kaupungin talollakin oli se tosi, siis koko seinän melkein peittävä rainbow, siis sateenkaarilippu ja niin edelleen. Ja mitä tulee yrityksiin, niin rahahan on valtaa. Raha mahdollistaa sen, että viestiä pystyy viemään laajemmalle ja pidemmälle. Ja jos se on oikein tehty, niin mun mielestä mieluummin käyttää niitä rahoja hyvään kuin pahaan, jos nyt tavallaan taas puhutaan niin kuin näistä selkeistä puolista. Mutta sitten pitää aina miettiä, just jos puhutaan yrityksistä vaikka, että onko tämä nyt tämmöinen one-off aina niin kuin Pride-viikolla, yritetään kääriä rahat vaan kuluttajilta, vai onko se jotain, mitä nämä yritykset tekee että on selkeästi heillä toimintatapa, että pyritään rekrytoimaan monimuotoisemmin työyhteisöön, ja näkyykö se siellä työkulttuurissa ja niin edelleen, vai onko se selkeästi vain tämmöinen rahanteko, gimmick, niin sanotusti tämmöinen temppu vaan, mitä käytetään siihen, että hei hyvä, nytten taas Pride-kuukausi tulossa, niin hyödynnetään sitä, koska sit se on täysin niin kuin tekopyhää. Mutta jos se on oikeasti siellä arvoissa ja toimintatavassa ja työkulttuurissa ja niin edelleen, niin sit se on mun mielestä niin kuin rahan käyttämistä tietyllä tavalla hyvään. Onko tämä nyt kyyninen kommentti, mutta mä ajattelen esimerkiksi juuri tätä niin sanottua pinkkiä rahaa sillä tavalla, että se ilmestyy, on merkki siitä, että jotain on tapahtunut tämmöisissä yhteiskunnan yleisissä arvostuksissa. Niin. On ollut aika, jolloin joku asia on ollut kammoksuttava, torjuttava, ei sallittu, sitten sallittu, mutta ei toivottu, sitten siedetty ja nyt ei nyt ehkä ihan normaali, mutta että niin kun se liittyy tähän. Kyllä. Tähän siirtymään tämmöisessä yleisessä asenneilmastossa, ja siinä kohtaa mä en vastusta rahaa. No tämähän, siis mun mielestä ongelmahan on se, että tämä kaikki pohjautuu siihen, että me elämme kapitalistisessa järjestelmässä. Kaikki tulee niin kuin takaisin siihen, että puhutaan kapitalismista. Mutta pakko myös sanoa, että siis mä tuotin pari vuotta Turku Pridea, ja se, että meillä oli yritysyhteistyö, työkumppaneita ja että meillä oli näitä, joilla oli sitten ikkunassa joku seal of approval meiltä, niin se tarkoitti myös sitä, että ne antoi meille rahaa. Me pystyttiin järjestämään maksuttomia tapahtumia esimerkiksi alaikäisille transnuorille. Niin siinä kohtaa oli tosi pahaa kyllä mennä sanomaan, että tehdäänkö me niinku oikein vai väärin, tai niinku, että onko tämä eettistä. Et siinä kohtaa niin oltiin lähinnä hiljaa ja otettiin vastaan ja ajateltiin jotenkin, että tämä on sen arvosta. Niin ei se mun mielestä välttämättä ole pahaksi, mutta onhan se niinku tosi iso harmaa alue tai pinkki. Pinkki. Joo, Mikko. Kiinnostavaa on se semmoisella brittirokkarilla, kun Robert Wyatt on tämmöinen kappale, joka kertoo Yhdysvalloista, ja sen nimi on United States of Amnesia, eli muistimenetyksen Yhdysvallat. Niin musta on hämmästyttävää se, että miten me on unohdettu semmoinen historiallinen seikka, että itse asiassa kun puhutaan kapitalismista, niin kokonaisten maiden tuotannon järjestämistapana kapitalismi on korkeintaan muutaman vuosisadan ikäinen. Että valtaosalle maapalloa ehkä 50-60 vuotta sitten onnistunut levittäytymään.
Ja nyt se on yhtä kuin normaali, ellei jopa niin kuin vääjäämätön, ellei jopa ikuinen. Mm. Mutta ehkä pitäisi miettiä sitä, että onko näin kuitenkaan. Niin. Kyllä, ihmiskunnan muisti on aika lyhyt. Mä haluan vielä yhdestä teemasta keskustella ennen kuin avaan tämän yleisökeskustelun. Ja, se koskee tämmöistä yhtenäisyyttä ja liittolaisuutta, mitä me ollaan sivuttu jo aikaisemmin. Ja, sä esimerkiksi, Panda, määrittelet itsesi intersektionaaliseksi feministiksi. Ja, musta niin kuin intersektionaalinen feminismi on siitä kiinnostava keskustelu, että se on tietyllä tavalla niin kuin rikkonut semmoisen aina niin kuin fiktioon perustuvan tai semmoisen illuusion siitä, että on olemassa joku me naiset. Niin kuin se on feminismin sisällä herättänyt keskustelua ja kritiikkiä. Ja joidenkin mielestä tämmöinen intersektionaalinen feminismi, joka ottaa siis huomioon myös muut syrjintäperusteet kuin sukupuolen, niin on pettänyt naiset. Ja toisaalta sitten taas intersektionaalinen feminismi on ylipäänsä syntynyt siitä kritiikistä sitä kohtaan, että feminismi on keskittynyt nimenomaan tällaisten valkoisten keskiluokkaisten cis-heteronaisten oikeuksiin. Eli toisin sanoen tämmöiset niin kuin erimielisyydet ei ole vain niin kuin meidän ja muiden, vaan myös ikään kuin meidän välisiä. Niin, onko tällaisten suurten yhtenäisten yhteiskunnallisten liikkeiden aika ohi? Ja tarvitaanko tämmöisessä vaikuttamisessa jotenkin tällaista kuvitteellista tai yhtenäisyyttä? No okei, siis jos miettii nyt sitä, että intersektionaalinen feminismi on tullut Kimberly Crenshawlta, eli kyseessä on ollut niin kuin alun perin ja on edelleen siis antirasistinen käsite. Mm. Ja jos mä mietin omaa aktivismiani, niin se on tuntunut pakottavalta. Se on ollut käsite, joka on saanut mut niin kuin käymään läpi niitä mun omia ennakkoluuloja, niitä omia esimerkiksi opittuja rasistisia käsitteitä, mitä mä olen kokenut niin kuin nuorempana ja mitä mä varmasti koen edelleen niin kuin jonkin verran, niin mä koko ajan opin lisää prosessoimaan niitä asioita itsessäni. Ja mä en usko, että se tapahtuisi ilman, jos mä vaan olisin sillä lailla, että laa, olen transfeministi, mua ei kiinnosta mikään muu. Ja sitten myös se, että kyllä siitä niin kuin oppii myös niin kuin siitä, että sä aktivoidut muiden ihmisten asioissa, niin sä myös niin kun opit asioita itsestäsi koko ajan, ja siitä se niin kun antaa sulle ja sille vaikuttamistyölle, mitä sä teet koko ajan. Mä en tiedä, mihin mä tavallaan pyrin tässä, mutta se on mun mielestä välttämätön, se on ehkä niin kun se pointti. Joo, et siitä ei pääse eroon, koska ei meistä ole kukaan pelkästään trans, tai pelkästään ruskea, tai pelkästään nainen, tai pelkästään mitä vaan. Mutta kaikki on pelkästään ihmisiä. En nyt tiedä, olenko siinäkään. Vai oletko kyborgi? Niin. No siitä voidaan puhua tämän jälkeen. Mutta siis kuitenkin nämä on siis ihmisen keksimiä niin kuin kategorioita. Ja mun mielestä on niin kuin se problem, se tuottaa ihmiselle aika paljon ongelmia, jos hän keskittyy pelkästään niihin, eikä näe sitä, mitä niin kuin oman navan ulkopuolella löytyy. Kyllä. Mä oon ihan samaa mieltä, että se on mielettömän hyvä työkalu siihen, ja mulle henkilökohtaisesti välttämätön työkalu mun aktivismin tekemiseen. Koska jos miettii vaikka jotain omaa omia identiteettejä ja sitä, mikä mulle on se tietyllä tavalla se vahvin niistä mun identiteeteistä, niin jos mä vaan jäisin siihen, niin sittenhän mä unohtaisin kaikki ruskeat ihmiset, joilla on muitakin marginalisoituja identiteettejä, enkä mä pystyisi tekemään mun aktivismia niin, että mä otan myös heidät huomioon. Eli se on välttämätön, mun mielestä välttämätön työkalu aktivistille. Tai toki on kaikenlaista aktivismia, mutta henkilökohtaisesti mä koen, että mä en pystyisi tekemään aktivismiani ilman intersektionalismia työkalun. No jos mä mietin sitä käsitteenä sitä, että se on antirasistinen käsite, niin mä näen, että feminismi ylipäänsä niin perustuu siihen, tai mun mielestä valkoinen feminismi ei ole feminismiä. Mun mielestä feminismi, joka ei ole antirasistinen,
niin ei ole feminismiä. Mm, kyllä. Niin siinäkin mielessä voi niin kuin aktivistina ehkä miettiä, että mitä tarkalleen, niin kuin minkä eteen teet työtä, jos et tee intersektionaalisesti. Kyllä. Se tavallinen tarina, joka kerrotaan siitä, millä tavalla erilaiset vastarintaliikkeet on kehittynyt, on tietysti se, että oli aika, jolloin ne olivat niin kuin luokkaperustaisia jonnekin 70-luvulla asti, ja sen jälkeen tulee sitten tämä identiteettipolitiikka perustainen, ja edelleenkin näkee kärhämää näiden niin kuin näkemysten välillä. Ja mä ajattelen tässäkin, että ei joko tai, vaan sekä että. Tilanne on se, jos me oikeasti halutaan muuttaa tätä maailmaa paremmaksi ja poistaa vääryyksiä, oikaista niitä, niin kyllähän meidän täytyy silloin yrittää koota sellaista voimaa, jolla sitä tehdään. Mutta sen tunnistaminen, että missä kohdassa tätä voidaan tehdä niin, ja millä perustalla, niin se ei ole, niinku, ei ole olemassa valmista kaavaa, joka kertoisi, että tuo, vaan se on aina, kyllä, käyttääkseni vanhaa termiä, konkreettisen tilanteen, konkreettisen analyysin tehtävä. Joo, ja siis nämä, jos miettii näitä suuria yhteiskunnallisia liikkeitä, niin nehän on aina myös, niin kun, niissäkin on tapahtunut murroksia. Niin kun, jos miettii vaikka Yhdysvaltojen civil rights movementia, joka oli tosi polarisoitunutta, oli, niin sielläkin kuitenkin jotenkin löydettiin jossain vaiheessa se kultainen keskitie ja ymmärrettiin se, että myös tässä yhteydessä on kaikenlaisia ihmisiä, jotka pitää ottaa huomioon, samoin feminismissä ja niin edelleen. Ja se usein kumpuaa sieltä, että marginaalissa, niissä liikkeissä marginaalissa olevat ihmiset huomaa, että hei, tämä itse asiassa tämä liike ei kosketakaan minua millään tavalla, että tässä ei pidetä mun puolia, josta esimerkiksi intersektionaalinen feminismi on kummunut. Ja sitten mä halusin vielä sanoa jotain muuta, mutta kun jo ollaan niin pitkälle jo päivässä, niin no, ehkä se tulee. Se tulee. Kiitoksia keskustelijoille tähän astisesta. Ja nyt seuraavaksi, sano vaan. Joo, sano. Se vielä, että se mikä mua huolestuttaa tällä hetkellä intersektionaalisessa feminismissa on se, että se on sana, jota tykätään hirveästi vaan heitellä ja käyttää, koska se kuulostaa hyvältä täysin ymmärtämättä, mitä se tarkoittaa. Mä oon ollut kokouksissa, jossa on suoraan kysynyt joltain ihmiseltä, joka käyttää jatkuvasti intersektionaalista feminismiä, niin kysynyt, että mitä se sulle tarkoittaa, niin hän ei ole pystynyt sitä selittämään. Niin se on se, mikä on mun mielestä äärettömän huolestuttavaa, että se on selkeästi nyt tällä hetkellä semmoinen buzzword, jota tykätään vaan heittää, koska se saa minut vaikuttamaan jotenkin, tiedätkö, että mä oon hip ja niin edelleen. Eli tavallaan tietoinen. Se on se, niin, tietoinen, kyllä, joo. Niin se on se, mikä on tällä hetkellä huolestuttavaa, ja mun mielestä on aina hyvä kysyä, mitä sinä tarkoitat sillä, kun sä sanot intersektionaalinen feminismi, että me varmasti sit puhutaan samasta asiasta. Kyllä. Käsitteistä. Joo, mutta kuten olin sanomassa, niin nyt on seuraavaksi aikaa yleisölle kommentoida tai esittää kysymyksiä. Oliko täällä on tuommoinen boksi, johon voi puhua, koska tämä striimataan, niin se kysymys tulee sitten sinnekin talteen. Haluatteko kommentoida tai kysyä jotain? Puhu tähän. Hyvä? Joo. Joo. Eli mulla on hirveästi paljon täällä ja mä voin aloittaa suomeksi ja kuin sana ei riitä, koska tästä puhuttiin erilaisia tämmöisiä terminologia, joka mä en saanut käsiksi, ja erilaisia ryhmät. Mutta mä halusin sanoa, että kansalaisuus ja vaikuttaminen. Eli kun minä olen Suomen kansalainen, ja sitten minä lähden vaikuttamaan, ja sitten nämä kaikki asiasta, mistä puhutaan täällä, ja kuitenkin me sanotaan demokratia Suomessa, ja me tiedetään, että demokratia, joka nyt me peräänkuluttaa, on se amerikkalainen
tai länsimaan rakennettu systeemi, joka on varmaan tutkittu latinalaisten pohjalta, joka yliopisto edustaa, niin kuin Mikko Lehtonen sanoi tässä, että sivistys liittyi siitä aikaisemmin, kuka on sivistynyt. Ja eli yliopisto edustaa siitä. Mutta oikeasti en ymmärrä tämä demokratia, keskustelu, kansalaisuus, vaikuttaminen, kun on erilaisia aktivistit ja erilaisia ryhmät, jotka vaikuttaa ja kenen ääni kuullaan ja kuka edustaa ketään. Ja, eli mun mielestäni joku raja pitäisi pitää jossain ja ihmisille kerrotaan, mihin olemme menossa. Koska mun mielestäni mä oon ihan sekaisin tästä asiasta. Mutta mä tiedän, että se ei ole mahdollista Suomessa kuitenkin, koska ne valkoisia miehiä, sitä nyt mistä puhutaan, luokkaa, joku yläluokat, joka liittyy johonkin talousryhmään. Ne kuitenkin paata meidän elämässä, vaikka kuinka pieni ne on. Ja minä, joka on tullut Afrikasta Suomeen, ja on koko ajan mun silmälasit ihan yritän tutkia, mikä on se ero, joka mä vien joina päivänä siellä Afrikassa, missä me ei osaa. Mutta kuitenkin meillä tuodaan erilaisia tuotteet länsimaasta. Eli mä menen ihan, mä en pysty ottamaan jotakin kassiin. Ja nyt se viimeinen, koska mulla on hirveästi paljon asiaa, niin kuin mä sanoin, että mä oon ihan sekaisin. Mutta kuitenkin mä haluan kysyä Mikolta, kiitos paljon sun näkökulmasta, mutta oikeasti sä yrität koko ajan koettaa ne kaikki asiat. Eli sä yrität niin kuin luokitella se niin kuin tieteellisesti, että se näyttää jotakin. Mutta sitä sivilisaatio mä haluan puhua. Täällä Suomessa yliopistossa hankitaan hirveästi paljon nuoria potentiaalia, joka tulee opiskelemaan Suomen yliopistossa. Ja sen jälkeen, kun ne on opiskellut loppuun, se sama yliopistot, joka on kouluttanut niitä, jättää niitä ihan siinä niin kuin heitolla. Ne ei pääse työelämään, kuin Suomen työnantaja teeskentelee, että mä en nyt ymmärtää sitä sun koulutusta, vaikka yliopisto on sinua kouluttanut ja antanut sulla tosi hyvä todistusta. Ja sitten kieli taas tulee ongelmaa. Ja kuitenkin, eli mä oon ihan sekaisin, eli sivistys, joka määrittää siitä, ja ne tulee tänne hakemaan sitä, ja ne on nuoria, koska Suomi ei pääse semmoisia ei-potentiaalia Suomeen. Ja sitten niiden elämä rikotaan täällä, ja sitten ne tulee sosiaalisia ongelmia, ja sitten niiden lapset ja lapsenlapsi sitten menee suomalainen kouluun, ja sitten opetetaan siitä, että nämä kaikki eri nyt aktivismia. Sitten ne äidit ja isät on ihan hukassa toisessa maailmassa, eli tämä asia nyt, mä lopetan. Joo. Mutta mun asia menee niin kuin tämä keskustelu, koska on eri asiat. Kiitos. Haluatteko vastata kommenttiin vai? Mä voin olla samaa mieltä siitä, että tämmöistä heitteilijättöä varmasti esiintyy, mihin sä viittasit, mutta sitten olisi toisen tilaisuuden aihe ruveta keskustelemaan siitä, että mihin kaikkeen se liittyy, minkä takia on sillä tavalla, että jos mä sanon oikein lyhyesti, niin musta me tämän suomalaisen yhteiskunnan kaikessa moninaisuudessaan pitäisi pystyä ajattelemaan me uudella tavalla. Me voidaan ajatella, että me on niin kuin rajoihin perustuva, että on me ja muut. Tai me voidaan ajatella, että muut on jo osa meitä. Tutkijat puhuu eksklusiivisesta meistä, eli tästä rajaavasta meistä ja inklusiivisesta meistä, eli
sisäänottavasta meistä. Ja meidän tämänhetkisen poliittisen sanaston ja koko yhteiskunnan suurin ongelma on se, että meillä ei ole tietä ulos tämmöisestä kahtia jaosta. Niin kuin perinteisesti on ollut kaksi tapaa, jolla on suhtauduttu niin sanotusti vieraaseen. Joko hänet torjutaan tai hänet otetaan sisään sillä ehdolla, että hän muuttuu samanlaiseksi kuin me. Ja nyt se suuri kysymys, joka tämän yhteiskunnan pitää ratkaista ennemmin tai myöhemmin, ja toivottavasti enemmän kuin myöhemmin, on se, että miten joku voi olla erilainen ja silti täällä ja osa meitä. Ja tämä on se iso kysymys. Mutta tästä tarvittaisiin varmaan toinen keskustelu, ellei ja meillä on seminaari. Mahdollisesti tämä toinen keskustelu tulossa myöhemmin näissä Collegium Talks-keskustelusarjoissa, kun puhutaan kansalaisuuden rajoista, mutta kiitoksia tästä kommentista ja vastauksesta tähän vaikuttamista koskevaan kysymykseen, mutta täällä oli toinen kysymys tai kommentti. Moikka, mun nimi on Ajak. Kiitos mielenkiintoisesta keskustelusta. Haluaisin sanoa ensinnäkin sen, että jos puhutaan kansalaisuudesta vaikuttamisesta, halutaan mahdollisimman moni saada tähän keskustelun mukaan, niin joka kertaa, kun käyttää tätä käsitettä, niin joku putoo keskustelusta, niin kuin tässä edellisessä sanottiin jo. Sä sanoit jotain tosi mielenkiintoista siitä, että nyt lähes tulko jokaisella, oliko 89% suomalaisista, jolla on joku muu koulutus peruskoulun jälkeen. Se on totta, mutta sitten katsot, ja sitten heillä on niinku mahdollisuus sivistysperusta. No, mä oon suorittanut molemmat, sekä ammattiopiston että lukio saman aikaan, niin voin sanoa, että se niinku ero on mittava, että minkälainen quote-unquote sivistys on niinku amiksella ja lukiopohjalta. Ja sitten sen huomaa myös siinä, että ketä käy näitä keskusteluita, että niinku jos katsoo äänestysaktiivisuutta ja millä lailla ihmiset äänestää nuoret, niin se ero on huima. Että riippuu, että mikä sun koulutustausta on, niin se, että mitä sä tiedät yhteiskunnasta ja miten sä uskallat ottaa tilaa ja keskustella, on huima. Mua kiinnosti se keskustelu siitä, että miten kuka puhuu kenenkin puolesta ja että jokaisella pitäisi olla jollain tavalla mahdollisuus vaikuttaa. Mehän niin kuin luokitellaan, täällä puhuttiin luokkaerossa ja muuta vastaavaa, että luokitellaan ihmisiä, että tällä hetkellä, jos joku työtön menisi vaikka eduskuntavaaliehdokkaaksi, niin kuinka todesta hänet otettaisiin puhumassa vaikka ilmastonmuutoksen torjumisesta versus joku yliopiston käynyt henkilö. Et meillä on niinku tasoja sille, että kuka saa ottaa tilaa, kenet otetaan todesta ja kuka saa oikeasti päästä siihen vaikuttaa, vaikka jokaisella on se yleinen ja yhtäläinen oikeus äänestää ja asettua ehdolle. Nämä on mun mielestä mielenkiintoisia. Mitä ajatuksia teillä on siitä, että miten pystytään niinku tasaamaan tämä ja miten voitaisiin tuoda eri ihmisiä niin kuin uskaltaa ottaa tilaa? Kiitos. Tärkeä kysymys. Me itse asiassa puhuttiinkin ennen tätä keskustelua Pandan kanssa tästä puolesta puhumisesta muun muassa tuossa lyhyesti. Haluatteko kommentoida jotenkin tätä kysymystä tästä mukaan ottamisesta, vaikuttamisesta, kenellä on mahdollisuus osallistua keskusteluun? Joo, no siis tutkimukset etenkin nyt Yhdysvalloissa. Mulla ei ole heittää lähteitä tänne, koska mä en muista, mutta kuitenkin on osoittanut, että hyvän kansalaisen määritelmä on muuttunut aika lailla, eli mennään pois siitä äänestämisestä ja mennään kohti muita tapoja, mutta se on vielä vähän auki, että mitä ne muut tavat on. Ja kuten mä just sanoin, mun mielestä koko tämä äänestys ja niinku ylipäänsä koko niinku mukaan demokraattinen järjestelmä perustuu siihen, että meillä on puoluepoliittinen järjestelmä Suomessa. Meillä on monipuoluejärjestelmä ja mä näen, että jos me halutaan noudattaa tätä systeemiä eikä nyt puhua niistä muista tavoista, niin se olisi puolueiden tehtävä myös varmistaa, että heille tulee niin kuin laajaa erinäköistä, erityyppistä porukkaa, joilla on eri taustoja siihen niin kuin mukaan toimintaan ja myös, että heitä kaikkia kannustettaisiin ehdolle. Koska toi on ihan totta, että kyllähän sä voit, kuka tahansa voi asettua ehdolle ja mennä niin kuin yksin vaikka listalta mihin tahansa, mutta eihän sillä ole mitään realistista mahdollisuutta päästä siitä läpi. Et sitten jos sulla on jonkinlainen puolue, kuri, joka niin kuin jarruttaa sitä sun tietä, niin sittenhän sä et myöskään pääse siinä etenemään. Et mä toivon, että puolueet tajuaisi sen rikkauden, mikä siinä voi olla, että olisi erilaisia ihmisiä. Ja meillä oli
Meillä oli itse asiassa viime, hetkinen, mitä siitä nyt on, mä en osaa laskea noin lyhyitä juttuja. Siis viime kunnallisvaaleissa, ne oli kaksi, kolme vuotta sitten, silloin ainakin, niin sitten me saatiin Suomen ensimmäinen ikinä avoimesti muunsukupuolinen kunnallisvaltuutettu. Ja sitten jengi oli ihan, että ensimmäinen ikinä niinku muunsukupuolinen kunnallisvaltuutettu, mutta kuitenkin sit jos miettii, että miten valtavan pieni asia se loppupeleissä on, että siinä on yksi henkilö ja sekin oli niin kuin, se ei tavallaan ole mitään, koska meillä on kuitenkin edelleen koko se, niin kuin, koko se tavallinen systeemi voimassa, missä suurin osa niistä on ihmisiä, joilla on tietynlainen ehkä sitten, niin kuin, jos halutaan edelleen puhua ns. Vanhalla termillä, eli luokka. Tai niin kuin tällainen muu jotenkin semmoinen assosiaatio, että sitä ei mielletä ehkä vähemmistön edustajaksi. Ja sitten myös tämä, että niin kuin, mä oon kirjoittanut itse, mä en tiedä mitä mä oon ajatellut täällä, kun mä oon kirjoittanut, että marginalisoitujen ihmisten mahdollisuus osallistua päätöksentekoon kysymysmerkki. Että tässä on ehkä mun mielestä tämä saavutettavuus just ja tämä niin kuin kieli ja tämä saavutettavuus, niin kuin, että on joku akateemisuusoletus, että sun pitää puhua tiettyä kieltä, sun pitää osata kirjoittaa hyvää suomea. Mä itse kirjoitan tosi huonoa suomea, koska tämä ei ole mun äidinkieli. Ja mä oon aina itse niin kuin jopa itse valkoisena suomalaisena miettinyt, että uskallaanko mä niin kuin kirjoittaa julkisesti mitään, koska onko se sitten noloa, kun se, niin kuin, se on mulle vaikeaa. Niin kyllähän siinä on ihan hirveä kynnys, että sä lähdet opettelemaan vaikeita termejä ja haet sitä niin, kuin niin sanottua sivistystä ennen kuin sä pystyt lähteä siihen vaikuttamiseen mukaan. Etenkin jos sä oot tullut vasta maahan, sä opettelet suomea, sä vielä opettelet niin kuin ammattiin, sä käyt jotain koulua, sulla on niin kuin koko tää, niin kuin, siis koska let's face it, Suomi on tosi rasistinen niin kuin, yhteiskunta, niin sulla on ihan hirveä matka siihen, että sä pääset paikkaan, missä sä voit edes ruveta niin sanotusti vaikuttamaan. Ja silloinkin sulla on pitkä matka edessä, jotta sä pääsisit puolueessa ylöspäin ja pääsisit niin kuin oikeasti sijoille esimerkiksi vaaleissa. Niin tää on se problematiikka ja mulla ei ole muita vaihtoehtoja itselläni ollut kuin lähteä sit järjestöpuolelta ja niin kuin muuta aktivismia käyttämään siinä. Mutta sitä mä olin just sanomassa, että vaikuttamisen keinoja on monia. Yksi vaikka toikin, minkä sä mainitsit, Panda, on pieni askel, mutta kuitenkin sekin, että joku muun sukupuolinen näkee, että muun sukupuolinen on päässyt edes sinne asti, niin antaa jo toivoa, että hei, toi on mahdollista. Eli representaation merkitys on tietenkin aina tosi tärkeä. Toinen on, mitä sä myös mainitsit, on se, että vaikuttamisen tapoja on monia. Itselleni mä en esimerkiksi koe poliittista uraa välttämättä sinä keinona, jolla mä välttämättä haluaisin edes vaikuttaa. Mä koen, että blogien kirjoittaminen ja mun äänen käyttäminen muilla tavoilla sellaisten, että silloin mä pääsen oikeasti tuomaan esille asioita, jotka mä koen itselleni henkilökohtaisesti äärettömän tärkeäksi niin, että mulla ei ole puolue kanta takana sanomassa, että toi on ihan ok, mutta mä en hirveästi tykkää niinku tollasista lauseista, niin mä mieluummin käytän ääntäni nimenomaan järjestökentällä ja sitten aktivistikentällä, ja silloin mä koen, että mä pääsen sanomaan asioita, joista mä voin rehellisesti olla 100% niin kuin samaa mieltä. Se voi olla myös tämä Mikon mainitsema lyhyt muisti, voi olla siinä mielessä niin kuin myös hyvä tästä vaikuttamisen näkökulmasta, että ajattelen, että omat lapseni syntyivät ja kasvoivat suhteellisen pitkään sellaisessa maailmassa, jossa oli vain Suomessa oli naispresidentti ja niin edespäin. Ja Yhdysvalloissa on syntynyt lapsia, jossa maailmaan, jossa on musta presidentti ja niin edespäin. Mutta onko vielä yleisöllä kysymyksiä? Siellä on, ole hyvä. Mä pohdin tässä näitä kansalaisliikkeitä. Tässä mainittiin Yhdysvaltojen tämä kansalaisoikeusliike. No sit meillä aikanaan oli tämä työväenliike, joka myöskin muutti yhteiskuntaa paljon, sai muutoksia aikaan. Nyt tässä tänään on keskusteltu näistä vähemmistöjen, vois sanoa tämmöistä vähemmistöliikkeistä, että vähemmistöryhmät on saanut äänensä paremmin kuuluvaan ja järjestetään erilaisia tapahtumia. Mutta mä pohdin sitä, että mitä pitäisi tapahtua, jotta nämä eri vähemmistöliikkeet
löytäisi paremmin toisensa ja yhdistyisi yhteiseksi poliittiseksi voimaksi, jolla ehkä voitaisiin vaikuttaa oikeasti niihin asioihin. Aivan. Tämä ehkä liittyy siihen, mistä aloitettiin tämä keskustelu. Onko teillä tähän jotain? Antakaa meille rahaa. Antakaa meille rahaa, meillä on resursseja tehdä sitä työtä, koska meillä on, no siis translakitilanne tällä hetkellä on aika kaoottinen, koska on tulossa vaalit, se on hyvin pitkälti aika silloin dramaattisesti tapetilla. Meillä on transpolit tehnyt suuria muutoksia viime aikoina, koko kenttä, eli jos ajatellaan, että me toimitaan myös niin kuin potilasjärjestönä, niin meillä on niin kuin meidän asiakkaat tai kävijät, kaikki ihan niin kuin hajalla siitä, että mitä nyt tällä hetkellä tapahtuu kentällä, niin, ja me pyöritetään koko tätä hommaa, vertaistukea, me koulutetaan niin poispäin kaikkea ilman yhtäkään maksettua työntekijää. Mm-hmm. Eli siis meillä on kaikki aktivistit ihan burnoutin, siis mä oon itse ollut lomalla burnoutin takia, järjestötoiminnan takia, tässä nyt niin kuin melkein puoli vuotta ennen tätä. Kyllä. Eli kyllä siis niin kun mun mielestä kansalaisjärjestöille pitäisi taata jollain eri tavalla ne resurssit, joita ne tarvitsee siihen työhön. Kyllä. Ihan samaa mieltä. Resurssit on yksi iso ongelma. Toinen ongelma on, että rahoittajat, ne jotka päättää rahoista, mitä rahoja jaetaan kenellekin, usein rahat jaetaan ei välttämättä pienille, vasta aloittaville, vasta äänensä löytäneille toimijoille, vaan perinteisille, näihin voi luottaa, näin nämä on aina tehnyt, jotka ei välttämättä, jotka sitten taas on usein organisaatioita, esimerkiksi antirasistisella kentällä valitettavasti on taas, siinä on se asetelma, että niin kuin perinteisesti valkoisten tavallaan toimijoiden antirasistiset järjestelmät puhuu ruskeiden ja mustien ihmisten puolesta, mutta ne on ollut täällä pitkään ja ne nähdään luotettavana. Ei haluta ottaa sitä rohkeita steppiä, että hei, täällä olisi oikeasti pokkeja itse ajamassa omia asioitaan, niin annetaan heille rahaa ja katsotaan, että kun ei se ole selkeästi onnistunut tällä tavalla, että puhutaan vaan kuinka hienoa monikulttuurisuus on ja me ollaan kaikki ihmisiä ja värisokeita ja bla bla bla. Se ei toimi, mutta sitten ei uskalleta. Annetaan mieluummin rahat tällaiselle perinteiselle järjestölle kuin sellaiselle hieman, käyttääkseni sanaa, radikaalimpi, jotka puhuu valkoisuudesta ja puhuu siitä, miten Suomessa näkyy rakenteellinen rasismi ja rodullistamisesta ja Suomen tosi rasistisesta historiasta ja niin edelleen. Niin ei uskalleta antaa tällaisille toimijoille myöskään rahoitusta. Tämä on se ongelma. Ei tuu rahaa ja sit myös ne, jotka päättää niistä rahoista, tekee turvallisia, harmittavan turvallisia päätöksiä. Kyllä. Rohkeuden puute. Mikko, haluatko kommentoida? Kysymys kuuluu, että mitä pitäisi tehdä, että näistä eri liikkeistä syntyisi yhteinen poliittinen voima. Ja mä huomaan, että mä oon niin vanha, että tuli ensimmäisenä mieltä, että jaa, puolue vai? Ja ehkä mun täytyisi tässä iässä ruveta ajattelemaan, että se ei tarkoita jotain pysyvää liittoa, jolla on toimisto jossain, vaan että se voi tarkoittaa, että meillä on joku yksittäinen poliittinen kysymys, vaikka sitten translaki tai mikä vaan, jossa me saadaan rakennettua siihen ympärille. Että saattaa olla, että vastoin tällaisia niin kuin vanhoja ajatuksia joistakin puolueista ja laajoista liittoumista, niin meillä voi olla tämmöisiä pisteettäisiä ja hetkellisiä. Ja siis sitten on toinen asia, että jos niitä alkaa olla todella paljon, niin nehän voi johtaa johonkin pysyvämpiinkin, mutta ehkä pitää ajatella toisella tavalla. Joo, anteeksi, mäkään en vastannut sun kysymykseen. Homma on niin, että ensin, mikä on auttanut, sitä tapahtuu itse asiassa jo UG:ssä, eli undergroundissa, ei nyt sentäs, mutta siis sitä tapahtuu jo, että vähemmistöt on jollain tavalla, jollain löyhällä verkostomaisella mallilla tullut yhteen ja todennut, tekee yhteistyötä ja on huomannut, että hitsi, että meillähän onkin hirveän paljon samaa tematiikkaa niin kuin näissä, niin kuin, tavallaan, että sorron mekanismit on samoja, kaikkia marginalisoituja, marginalisoituja ryhmiä kohtaan, että mitä jos me niin kuin tehtäisiin yhdessä juttuja. Ja sitä tapahtuu pikkuhiljaa, mutta edelleen rahoitus puuttuu. Ja sitten toinen asia on se, että
usein marginalisoiduissa ryhmissä itsessään myös kuohuu. Sielläkin niin kuin tavallaan etsitään vielä sitä, saatetaan etsiä vielä sitä omaa tapaa olla ja toimia, ja se aiheuttaa kuohuntaa niissä itse marginalisoidussa ryhmissä, jossa vasta etsitään sitä omaa muotoa olla ja tehdä ja tapaa toimia. Se ylipäänsä, että me ollaan löydetty hei meidän ääni, niin sekin on uutta. Eli tavallaan nämä on tosi hitaita prosesseja, jos miettii, että meillä on vaikka saamelaiset täällä ollut aina ja romanit on ollut täällä 500 vuotta, että siitä huolimatta tätä yhteistyötä ei välttämättä samalla niin kuin tapahdu niin kuin voisi, niin kuin olisi mahdollista, niin ne on hitaita pitkiä prosesseja. Mutta totta kai se yhteisten tavallaan sen tunnistaminen, että nämä sorron mekanismit meitä kohtaan on tosi samantyyppisiä, jos ei ihan samanlaisia, niin se tavallaan tukisi sitä yhteistyön sitten tekemistä. Kiitoksia. Nyt ei valitettavasti ole enempää aikaa. Meillä loppuu keskusteluaika. Ja mun mielestä tämä oli erinomainen teema lopettaa tämä, koska pääsimme puhumaan vaikuttamisen mahdollisuuksista ja erilaisista muodoista. Ja on tosiaan hyvä muistaa, että vaikuttamisen tapoja on monia, joskin kaikkea vaikuttamista rajoittaa myös jotkut kysymykset. Ja myös niistä on hyvä olla tietoinen. Mä kiitän oikein lämpimästi kaikkia meidän keskustelijoita ja mä kiitän yleisöä kuuntelemisesta. Ja eduskuntavaalit tulee ensi keväänä, mutta mä toivon, että ei lukkiuduta tällaiseen asiaan, että vaikuttaminen tapahtuu siellä, vaan vaikutetaan jollakin tavalla joka päivä meidän elämässä. Kiitoksia. Kiitos.